Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja tänne me jäätiin kiikaroimaan Ellie ja meidän reittiä jonnekin. Fort Pit Fest jotain. Voisin olettaa, että tuolla on jotain tyyppejäkin, mutta mene ja tiedä. Me lähdetään selvittää tosta noin. Ellie meinas lähtee ilman meitä liikkeelle viime jakson lopussa, mutta onneksi se nyt jäi odottaa. Itse mä muuten pelaan tällä hetkellä hyvännäköisiä pelejä. Tämä ja sitten toi Red Dead Redemption 2. Kyllä on sellaista silmäkarkkia, että huh. Alright. Täällä ei nyt näy mitään. Hetkonen, mikä toi? Näin he tekivät meille. No miten ne teki teille? Onks täällä niinku jotain kuvia? I'm whistling. Oi! Oh good. Nothing else you can drive me crazy with. That's awesome. Oi itse mä tykkään tosta Ellien hahmosta nyt, mitä pidemmällä tässä on menty. Niin, mä oon nyt mietitty, että mitä ne teki teille. Täällä on vaan jotain julisteita. Onks tossa... Mikä toi? Ei nyt saada siitä oikein mitä. Selvä. Osaankohan mä muuten viheltä? Mä osasin nuorempana viheltä tosi hyvin, mutta musta tuntuu, että ei taisi kuulu sinne mikrofoni. Mulla on niin hyvät suodattimet vissi. Tai en tiedä kuuluko. Äänipalkki ei näyttänyt liikkuva. Tarvii ruveta harjoittaa tuota viheltämistä. Täältä löytyy jotain. What is this? Hei, niin tää on sitä lehteä, mitä se... Armoton avaruus. Päätesokki. Tohtori Daniela Starr unelmoi ulkoavaruudesta. Vuosi on 2186 ja ihmiskunta on valloittanut aurinkokunnan, mutta suppean suhteellisuusteorian rajoitukset estävät etenemisen pidemmälle. Daniela on kuitenkin tekemässä Ganymedessä, sijaitsevassa tutkimuskeskuksessa läpimurron, jonka ansiosta ihmiskunta viimein saa selville, onko avaruudessa muuta elämää. Ei ole kyllä mun lehti. Mä en oikein tykkää mistään skifi-hommista. Aina kun mainitaankin avaruus, niin on heti sellainen... Ei kiitos. Aha, tää kaveri on ollut aika kauan kyydissä. Muutama päätepysäkki ajettu ohitte edes takaisin. Ei täällä sitten muuta. Nyt pitää koittaa muistaa, että sitten kun tulee vihuja, niin miettii sitä, että mitä aseita käyttää, koska nythän näitä aseita sitten näitä on. Taas joutskari. Jatkoinen, tohon mä haluan kyllä se sniperi. Tuosta meni kyykkyyn, joo. Se on, kun pelaa kahta peliä kerralla, niin voi mennä kontrollit vähän sekaisin, mutta... Onneksi toista pelaa nyt ohjaimella ja toista näppäimistöllä tällä hetkellä. Joo. Se on se, kuule, mitä tapahtui kaikkialla maailmassa. Fellow hunters do this? Cute. And no, my money's on the military. Why would they mow down all these people? You can't let everyone in. They killed him? And dead people don't get infected. You sacrifice the few to save the many. It's kind of shitty. Yeah. Mehän saatiin sieltä, Bilko sen nimi oli, niin mehän saatiin sieltä se letku, millä me voitais niinku vetää bensaa, mutta toisaalta meillä ei ole mitään kulkuneuvoa nyt, niin ei meillä sinänsä ole niinku mitään tarvetta sille tällä hetkellä. Aattelin nyt vaan, tossa olisi meinaa tommonen bensa... ...puhki. Hui saatana! Oh no. Ellie, get down. When did you learn to shoot? Man, screw you. Kaks. You had an entire flock and you hit nothing. Kolme. Wow. Yeah, you're really upset. Well, if you want some lessons, you know, I'm more than willing to help you out. Yeah, whatever. Mä haluaisin ottaa nää hiipimällä nyt nää tyypit.
Where the hell are Argo's guys? They're supposed to be here. No, they're on the highway shift. Wouldn't be surprised if they cut another batch of tourists. Spots of gold mine, lucky bastards. See if there's anything you can forage while we wait for them. Ain't nothing here. Let's keep going. Tuolla on toi yks. Koitan nyt pitää ne niinku näkyvillä. Mä hahmottaisin missä ne kaikki on. Mä menen nyt ikävästi samassa läjässä. Screw this. I ain't waiting any longer. Let's go see what those assholes are up to. They pull this crap every time. Now I swear to God, if they are holding out on a tosta. Stand... Saakeli. Taas hiirestä kiinni, niin... Aha, mun loppu panokset. Ei tota asetta. Toi. Oho, kato Elleä pistää. Hyvä Elleä. No niin, eihän tässä nyt mitään hätää ollut. Tosi se ei mennyt kyllä nyt yhtään niin hienosti kuin mä kuvittelin. Sain mä yhden kärtsättyä niistä, mutta tota, niitä piti kyllä kaikkeen vähän niin kuin palaa poroksi. Okei, mulla on siis yksi on vielä tota, noita molotoveja. Et kun mun tiiliskivi tossa, joo. Niin mulla on ollut tietysti... Tää muistaa, mulla on tää ihme pommi sydämi ja savupommi kans. Sitäkin olisi voinut tossa käyttää kyllä hyväkseen. Näytän nyt vaikka tää pistooli. Pistooli lähettyvillä. Jos niillä oli kavereita täällä, niin ne nyt todennäköisesti kyllä kuuli. Mitä? What is that? It's a joke book. No pun intended. Volume 2 by Will Livingston. Let's keep going. What did the Confederate soldiers use to eat off of? No. Civilware. What did they use to drink with? No. Cups. Dixie cups. Yeah. I walked into my sister's room and tripped on a bra. It was a booby trap. Yeah. A book just fell on my head. I only have myself to blame. Or wait, I said it wrong. Hold on, let me read it again. A book just fell on my head. I only have my shelf to blame. Ruined it. What is the leading cause of divorce in long-term marriages? A stalemate. That's awful. You're awful. Do you even understand what that means? Doesn't matter. Okei, viimeinen vilkaisu. Onko täällä mitään, mikä välkkyys? Ei kai. Mennään vaan. Hyvä, että on lopettin noiden vitsien lukemisen. Vähän hirveet. Tässä tuolla on jotain kirjoitusta taas. We'll get there. Whoa. Strange seeing a checkpoint with no soldiers. This is what most zones look like. This place has been abandoned for a while now. Täältähän löytyy rojua taas. Nice. Give us our rations. Mikäs tää? Oha, nyt taas lisää luettavaa. Menetimme Troin kukkulan kaikkien aikojen kirjavimmalle aseta heiluttelevalle roskasakille. Mutta ne paskelliset ovat juonikkaita. Ne varastivat yhden granaatin heittimemme. Meillä ei ollut mitään mahdollisuuksia. Niillä on nyt kukkula ja stripin piiri hallussaan, joten ne hallitsevat koko jokea. Irtaantuminen oli vaikea. Alle puolet ryhmästä on enää elossa. Voin vain rukoilla, että Jeremy ja Pam olisivat yhä elossa. He jäävät loukkuun joen toiselle puolelle. Okei, täällä on käyty kunnon asemasota. Niin mitä, oliko tässä joku juttu? Eikö tässä pitänyt olla joku keskustelu? What the hell? No, menikö se sen takia, kun mä rupesin lukea tuota lehtistä? Kai sitten niin.
Tuossakin lukee jotain. Korruptoituneet paskiaiset. Tää on kunnon mielenilmaisua. Nyt vähän kuumottaa tää sokkelo. Tää on kyllä kunnon ansamesta. Ja tää... Sinä kuolet ennen kuin me näännymme nälkää. Täällä on ollut kyllä melkoiset meiningit. Noniin. Just keep it down while we're going to this area. I'm so fucking tired. We were up all night chasing this tourist. Oh yeah, you were a part of that? I heard about this. Kulomen nyt vissiin ainakin. She would just not give up. I've never seen anyone with so much fucking energy. It took a couple minutes to snuff everyone else, and fucking 5 hours to hunt her ass down. Jesus. Sometimes you gotta earn your keep, right? Yeah, I guess. Stella. She gave up when she started shooting at her. Stupid. She could have got away. Katsos mä pääsen. Onks täällä? Onko täällä ketään? Joo. Did you see that over there? What? What is it? Ei paska. Hei. Nyt otetaan takapakkielle. Mitä? Vittua saatte. Hei! Tätä telliä rahaa ihan justiinsa. Wow. Okei. Nyt ei näy heti tässä lähellä. Mulla on vähän elämät vähissä, joten hiilataan tässä vaiheessa. Noi. Wow. Mites mä saan muuten tällä hiirellä ton tähtäimen? Nyt en tiedä. Et kun ne harjoitellaan hetki. Jos mulla on tällai, mä saan tosta. Nyt mä voin joo. Tää on vähän jännä tää yhdistelmä nyt ohjaaja hiiri tähtäykseen. Tässä panoksia. Miksä nää nyt menee nää sankarit? Miksä on nyt muka tän enempää ollu? Tuolla on varmasti joku. Aha, no niin. Tähtäin X. Tuun näkyviin sieltä. Kuulosti ihan sieltä, kun joku olisi tullut tuosta sivusta. Onko siellä joku? Vitsi, nämä on muuten hyviä kohtia. Nämä kuumottelee kivasti. Se on ehkä Ellien askeleet, mitkä mä nyt kuulen tossa. Toivottavasti. On se nyt. Tulkitsen, että täällä olisi ainakin kaksi vielä. Nyt joku oli näkevinään, mut... Mulla on muuten jotain. Takalta ei näkyisi tuleva. Tuolla on. Niillä ei ole kyllä hajuu siitä, että missä mekään ollaan. Että meillä olisi mahku. Ehkäpä saada ne. Ei, onks täällä on vissiin ainakin kolme vielä. Rupeaa aivastuttaakin ikävästi tässä kohtaa.
Meillä ei ole aikaa aivastuksille. Nyt ruvetaan olla kyllä kriittisellä alueella. Tuolla päin ei ehkä ole ketään. Aha, katos. Hop! Saakana! Ai! Minä voitin tän erä. Panokset talteen. Tuossa meni yksi. Onko täällä ylhäällä sakki? Oh. Tuossa näkee. Okei, nyt se ei näkis. Ei hitto, joku näkee. Nyt on lähellä. Se tippu. Siellä. Ai. Mataa. Heitä taas toi tohon nopeasti. Välillä. Saakeli soikoo, mulla loppu panokset nyt. Nyt mennään haulikolle. Siin sulle. Mä mennään läsähti. Menee kyllä räiskimiseksi tää homma. Oi, mitä hätä. Ei saakeli. Ei! Tuliko sieltä takaa kyllä? Es, kuolettava. Kuolettava lauka sulle se. Sitten. Ei nyt mitään shotgunia, kiitos. Niin hittolainen. Ai. Mataa. Heitetään toi nyt vaikka tonne. Tuolta lähti tulemaan. Lisää siellä. Loppuks ne? Jotenkin tässä lähellä kuulosti olevan joku. Oi, suotanunni! Nothing. Yeah.
was too damn close. All right, sorry. Edge of the universe and back. Endure and survive. Excuse me? Savage Starlight. That comic I've been reading? That's what the hero says after a big battle. Endure and survive. Yeah. Okay. No niin, siinä oli kyllä jo sitten vähän taistelua. Tää ei todellakaan ollut mikään helppo. They call it processing. It's where they picked out who'd go in and who'd stay out. Sometimes only half a family would be allowed to go through. What would happen then? What do you think? All right, nyt on kyllä niin laaja alue taas, että ja mulla on varmaan luuttiin jäänyt tonne ympäriinsä, niin mäpä skannailen tämän alueen ennen kuin mennään eteenpäin. No niin, kannatti vähän katsella ympärillensä. Löydettiin tämmönen vessakin täältä, se piti aukosta puukolla. Sieltä me löydettiin menetettyjen alueiden kartta. Pohjoinen vapautettu, länsi ei elojääneitä, etelä menetetty. Armeijan menettämät Pittsburghin vyöhykkeen alueet, okei. Sitten ilmoitus pettureista löytyi tuolta ulkoa. Pettureiden avustamisesta rangaistaan kuolemalla. Pittsburghin pataljoonan täällä pitämässä teidät turvassa. Pyrimme aktiivisesti palauttamaan järjestyksen karanteenivyöhykkeelle. Ja sitten oli vielä vyöhykkeen hylkäämisviesti. Atlantan karanteenialue, herra Eversti. Tämä pieni vallankumous on kestänyt jo 14 kuukautta ja on muuttunut verilöylyksi. Olemme menettäneet liian monta miestä ja suoraan sanottuna pian menetämme koko alueen. Jos jäämme tänne, meidät kaikki lynkataan. Odotamme käskyänne, kapteeni Mastros. Joo, ja tosiaan vähän rojua löytyy ja sellaista, niin ihan hyvä katsella nää. Mä ajattelin, että mä otan teet nyt tässä vaiheessa mukaan, koska mä en tiedä, jos me mennään tänne, että viekö tää niinku hommaa eteenpäin. Täällä alueella me ei olla pyöritty. Katsotaan vielä, oliks täällä muutama, kun tästäkin pääsee. Hitsi, kun tuo alhaallakin on niinku tänne päin pääsy. Nyt tää vaikuttaisi jo siltä, että me mentäis oikeesti niinku eteenpäin. Mä haluun mennä vielä eteenpäin. Mä oon kattoo tää alue kunnolla läpi. Ennen kuin joudutaan kohta varmaan taistelemaan taas lisää juurikin metsästäjien kanssa. Okei, no täältä ei nyt sitten löytynytkään kai mitään, kun täällä on. Noni. Kaikki roju, mitä löytyy, on kyllä erittäin tärkeetä. Saadaan sitten päivitettyä noita aseita ja kaikkea. Mä en halua vaan juosta peliä läpi. Mä haluan ihan oikeesti tutkia, mitä kaikkea täältä voi löytyä. Sen takia tää mun pelailu voi olla vähän hitaampaa kuin jollakin muilla, mutta tää on tää mun tyyli. Kertokaa kommentteihin, tykkäättekö te itse katsella peleistä kaiken mahdollisen mitä voisi löytyä. Tossa ei noin kaapit aukeekaan. Ja täällä nyt ihan mahdottomasti tavaraa. Tässäkään tilassa mitään. Nyt mulla on kyllä suuntavaisto jo tosi hukas. Mistä mä tulin ja mihin mä oon menossa ja tuliks mä niinku täältä? Joo, täältä mä tulin. Käydäs vielä täällä puolella. Oikein täältä kyllä nyt mitään muuta reittiä pitäis olla, kun tyyli just tänne. Helliäkin rupee jo viheltää ja koskas me mennään? No, mistä mä äsken olin pääsemässä? Hitto mikä sokkelo. Tyttö, auta. No mä osaan enää ulos täältä. Äsken mä olin pääsemässä jostain. Mä menen sitten sieltä ylhäältä. Sieltä mä ainakin pääsin. Vai onks mä jo niin sekasin, että mä näin harhoja äsken tuolta alhaaltakin jos päässyt. Päältä pääsee, no niin. Let's go. Nyt ei sitten mitään ikäviä ylläreitä.
halua törmätä enää yhteenkään tyyppiin täällä. Oh, jes. Ikkeä löytyy. Itse asiassa mä voisin tehdä jotain. Mä teen vaikka tollasen. Jos me saadaan lisää tätä tavaraa mukaan. Noin. Toi pistooli pullille. Täällä on pystytty ovet säppiin. Jutelkaas jotain vähän. Elevus kertoo taas pari vitsiä. Sillä on se vitsikirja siellä jossain takataskussa. Niin. Kevennä vähän tunnelmaa näissä. Man. You gotta be crazy to string up soldiers. You get people desperate enough, they'll do just about anything. And the people that rose up, they're the ones we've been fighting here? That'd be my bet. Katsotaas. Jälleen 3 kuollutta sotilasta. Montako vaaditaan luovuta? Mä ihan legitisti katson tätä tekstiä, mä en huomannut noit, ennen kuin Ellie rupesi sanomaan noista. Ja hyvä havainnointikykyä silleen. Mä seurata kelloakin, kun mulla taas on kauhean pitkää aikaa ennen töitä. Ennen töitä pelailla. No katsotaas. Mihin tää nyt veis? Okei, täältä ei oo montaakaan reittiä. Tosta noin. Watch yourself on these drops. Aha, kapseleita. Nice. Niin, kaikki hyvin. Päästäisikö me tästä? Ei. Katsotaas. Ei kuulu tai näy ketään edessäpäin. Täällä oli ihan varmasti kohta taas sitä actionia. Down, down, down. Let's get out of here. There's more of them. Kaksi on siinä. Ne menee sisälle. All right. I don't think they saw us. No joo, ne tuski. Näki. There's our bridge. We're a little closer. I think. Let's keep at it. Come on. Niin joo, tonnehan me ollaan pyrkimässä. Mutta me pyritään sinne nyt lisää sitten seuraavalla kertaa. Mulla on lopeteltava tähän, koska pitää lähteä töihin ja sitä rataa. Ja, mutta okei, saatiin tähän jaksoon nyt vissiin ainakin hankalin taistelu, mitä on tähän mennessä ollut. Ellie löysi vitsikirja, se on hyvä. ja mä tiedän, jotenkin tällä kertaa mä tykästyin tuohon Ellien hahmoon kyllä enemmän. Se on jotenkin rento ja jotenkin tuollainen hauska nytte. Alussa se tuntuu olevan semmoinen tosi rasittava kakara, mutta nyt se on ihan ok. Mutta eipä siinä. Meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja liittykää myös Discordiin. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.